Suomessa katoaa joka vuosi satoja ihmisiä. Viime vuonna katoamisilmoituksia tehtiin 1400. Suurin osa kadonneista löytyy, yleensä melko nopeasti. Etsintävaiheessa toivo vielä elää ja etsinnät voivat kestää pitkään. Etsinnöissä auttajiakin on nykyään tarjolla enemmän kuin koskaan. Mutta mitä seuraa, kun etsinnöistä joudutaan luopumaan? Kuinka läheisen katoamisesta selviää, kun kohtalo jää kokonaan selviämättä? Onnettomuuksissa ja rikoksissa tilanne on toisenlainen. Kadonneelle ei pysty jättämään kunnolla hyvästejä. Aiheesta on kanssamme keskustelemassa yhteiskuntatieteiden tohtori ja kirjailija Eija Pääkkö, joka on kirjoittanut aiheesta kirjan. Hänen miehensä katosi työmatkalla 23 vuotta sitten, eikä häntä ole koskaan löydetty. Kirjan kirjoittaminen oli yksi pitkän surutyön muoto. Eija Pääkkö, tervetuloa. Olet kirjoittanut vaikeasta aiheesta kirjan ja myös elänyt pitkään katoamistapauksen kanssa. Kerrotko lyhyesti, millainen matka se on ollut? No kiitos ensinnäkin kutsusta tähän ohjelmaan. Jos nyt kiteytän, niin matka on ollut sellainen, että en sitä kenellekään toivoisi. Että puolisoni katosi todellakin yli 20 vuotta sitten jo. Mutta nämä katoamiset on, kun se menetys tapahtuu tästä aivan viereltä, niin ne ovat niin vaikeita, että niissä yleensä menee se, varsinkin kun ei asia selviä koskaan, niin se voi mennä koko loppuelämä. Mulla itselläni on sitten suurten ruuhkavuosien mentyä ja työroolien ja perheroolien ja mitä kaikkea sitä nyt ihmisellä niissä ruuhkavuosissaan on, niin sen jälkeen nyt on ollut niin kuin mahdollisuus paneutua oikein tähän asiaan uudestaan ja saada oikeastaan tämä kadonnut puoliso nyt sitten tähän vierelle kulkemaan. Missä vaiheessa hyväksyit tämän ajatuksen, että puolisosi ei välttämättä löydy ja että pääsit aloittamaan tämän surutyön asiasta? Tämä on vähän monimutkaisempi asia oikeastaan, että surutyötä ei voi aloittaa ennen kuin on traumatyö tehty. Ja tähän tällaisen katoamiseen, joka jää selittämättä, niin siihen se trauma auttaa ihmisen, jos ei ole sitä traumahoitoa siihen saatavilla ja silloin vielä tuossa 80- ja 90-luvun vaihteessa, niin sellaista ei ollut, että ei ollut meillä olemassa Suomen maassa kriisiapua eikä ollut tällaista traumaterapiaa niin kuin tänä päivänä on, niin käytännössä omaiset sitten jäivät yksin tämän asian kanssa, että sen vuoksi ja sitten, että lainsäädäntö pakotti ikään kuin tämän kadonneen ihmisen olemaan elävien kirjoissa vielä yli 10 vuotta, niin se pakotti sitten omaisen, niin kuin tässä tilanteessa minut, niin pakotti käytännössä kuolleen vaimoksi täksi ajaksi. Ja vasta sen jälkeen, kun julistettiin kuolleeksi puoliso, niin sitten pääsin leskeksi, että mä niin kuin olen päässyt leskeksi pitkään odotettua, niin että tässä on niin kuin kaikki roolit ikään kuin vähän sekaisin ja omainen roikkuu jossain yhteiskunnan syrjässä, jos kykenee. Että tämä on hyvin monimutkainen tämä asia, että tavallaan se surutyö pääsee vasta sitten alkamaan, kun se trauma on selvitetty ja niin kuin saatu tavallaan semmoinen kuvaus siitä, että mitä oikeasti on tapahtunut. Että meillä oli ihan selittämätön, meille omaisille täysin käsittämätön tämä tapahtuma. Sen vuoksi tässä on mennyt nieleksiessä puoli elämä oikeastaan. Onko tämä, se on tosiaan näin moniosainen prosessi, että vaikka se on nyt kestänyt yli 20 vuotta, niin tuleeko se koskaan oikeastaan valmiiksi? Kyllä mä katson, että mulla nyt on oikeastaan tuon kirjan myötä juuri, että se on sellainen surutyö sitten, vaikka se ei ole mikään tilitys missään nimessä, vaan se on nimenomaan niin pyrkii antamaan vertaistietoa
toisille kadonneen omaisille, ja sitten se on myöskin tuota, oikeastaan tällainen huolestumisen aihe siitä, että minkälaisella tiedolla näitä katoamisia oikein on ennen tutkittu. Että vähän olen huolestunut näistä vanhoista katoamistapauksista ja niiden tietopohjasta nyt tämän niin kuin työn tehtyä, niin tämän yhden tapauksen kanssa. Syntyikö tämä ajatus kirjan kirjoittamisesta sitten näistä ihan pelkästään siitä, että koit tavallaan, että se on sulle itselle semmoinen tapa käsitellä tämä, vai syntyikö se jostain muusta, että huomasit jotakin niin kuin ulkoista tarvetta, että tämmöiselle kirjalle on tilaus? Niin, siis monta asiaa. Juuri tämä, että kaipaan ihan suoraan sanottuna niin avointa keskustelua kadonneiden omaisten tilanteesta ja näistä katoamistapauksista, jotka ovat jääneet selvittämättä. Koska jotenkin tässä vaan tulee sellainen tunne, että ne tuolla poliisin rekistereissä pyörivät aikansa ja sitten ne hiljaisesti vaietaan pois. Syntyikö tämä milloin tämä päätös tästä kirjan kirjoittamista? Oliko se pitkä? Mä oon varmaan tiennyt aina, että mä kirjoitan tämän kirjan. Koska mä tiesin, sä kysyt tuossa aiemmin, että tuota, milloin mä hyväksyn sen kuoleman. En mä tiedä, onko mä sitä vieläkään hyväksynyt, mutta mä tiesin sen silloin kahden päivän sisällä siitä, kun hän kuoli. Tämä on sitten taas sitä sellaista, mitä omainen kokee, kun hän niin kuin, omaisellahan aika pysähtyy suurin piirtein. Se kulkee sillä lailla, että niin kuin, minuutti on vasta kulunut, kun tämä omainen luulee, että nyt on ainakin kuukausi jo mennyt taikka vuosi. Että se niin, siis niin kuin omat kierrosluvut nousee niin suureksi tuolla päässä, kai sitä kai se on. Että tota, sitä sitten aistii vähän siihenkin suuntaan, minne ei normaalisti. Että mä tiesin, että hän on kuollut. No, haastattelit kirjaa varten monia kadonneiden omaisia, niin olivatko heidän kokemuksensa ja tuntemuksensa samantyyppisiä kuin mitä sinulla ovat olleet, vai tuliko jotain uutta, mitä et ollut ajatellut ehkä esille? No, erilaisia elämän kohtaloita tietysti tuli ja sitten tätä, että miten erilaisia voivat nämä katoamistapaukset olla, että joidenkin omainen oli löydetty, mutta heille silti jäi epäselvyys siitä, että mitä on tapahtunut. Joidenkin omainen oli löydetty alle vuoden. Jonkun omainen oli löydetty vasta 20 vuoden kuluttua. Ja sitten ne oli niin erilaiset niin kuin näiltä olosuhteiltaan nämä katoamiset. Mutta se minua puhutteli sitten kuitenkin, että omaisten kokemukset olivat aika samanlaiset. Että todella tämä herkistyminen ja tämä niin kuin, tämä kaameus, mikä siihen traagiseen tapahtumaan liittyy, niin se on vaativa. Se on murros ihmisen elämän kaarella. Et kun tuossa joskus 60-luvulla, kunhan näitä psykiatrit ja psykologit kehittivät näitä ja käyttivät tällaisia stressipistetaulukkoja, silloin kuviteltiin, että ihmisen stressi voidaan pisteyttää, että jos tuota tietyn määrän vuodessa nousee pistemäärä, niin silloin on jo vakava vaara kyseessä. Ja, niin siinä oli sitten nämä suurimmat, korkeimmat pisteet tuotti juuri puolison kuolema ja tuota, niin kuin oma vakava sairaus tai tällainen niin kuin oman, mikähän se oli se kolmas, en nyt muista tähän hätään, mutta kumminkin, että tämän tyyppiset niin kuin oli niitä suuria murroksia siinäkin. Mutta tuota, ajattelen kyllä, että paljon laajempi asteikko kuin se 100 pistettä, mitä siinä annettiin, se korkein pistemäärä, niin aika paljon enemmän pitäisi niin kuin kadonneen omaiselle antaa niitä pisteitä tai se tuottaa se tilanne, jos näin niin kuin kategorisesti lasketaan pisteitä. Et se on hyvin, hyvin vaativa tilanne kenelle tahansa, että puhutaan ihan tämmöisestä, että kuolemaakin pahempi kohtalo. Ja tämä on ihan totta sikäli, että
hyvin moni myöskin kokee sen, että omalla elämällä ei ole enää merkitystä. Että on niin, niin vaikea tilanne, että tästä ei pääse ohi. Ja tiedän myöskin, että kadonneen omaiset ovat jotkut niin tehneet itsemurhan sitten tämän läheisensä katoamisen jälkeen, että se kertoo sitten sitä omaa tarinaansa niistä kustannuksista ja niistä menetyksistä, mitä katoamisista aiheutuu, että ei ole pelkästään se, että yksi ihminen katoaa, niin sitten häntä etsitään eri tahoja on, mutta poliisi tietysti vastaa siitä etsinnöistä, vaan että tässä on niin kuin traumatisoituu iso joukko omaisia ja sitten voi tulla myöskin tämän tyyppisiä ihan toisia kuolemantapauksia ja menetyksiä siinä ohessa. Että se on sellainen päättymätön ketju tietyllä tavalla. No, lähdetään hetkeksi ulos studiosta. Suurin osa kadonneista löytyy ja käydään nyt katsomassa, millaista vapaaehtoisten etsiminen on. Miten hieno, taitava pieni tyttö. Vapaaehtoisesta pelastuspalvelusta, hei. Me ollaan etitty teitä. Meillä on kadoksissa 30-vuotias diabeetikkonainen. Hän lenkkeilee tässä lähimaastoissa aika usein. Tänään on myöskin lähtenyt kävelylenkille, eikä ole palannut. Hänellä ei ole puhelinta mukana ja lääkkeet on ottanut. Tyypillinen hälytystilanne on se, että on ilta myöhä ja pimeätä ja yleensä on aina huono keli, sataa, vettä tai räntää tai lunta. Ollaanko kartalla, mistä tulee? Koira on opetettu etsimään yleensäkin ihmisen hajua ja normaalisti suurin osa etsinnöistä tapahtuu yöaikaan, jolloin esimerkiksi metsissä on vähän liikettä. Taajama-etsintöjä meillä on paljon, mutta koirat on opetettu siihen, että normaalit kulkijat saa kulkea, niistä ei välitetä, mutta ihmiset, jotka makaa jossakin tai on jossakin piilossa, niin niitä ne etsii. Koira käyttää nenäänsä. Ihmisen haju tulee joko tuulen mukana tai sitten niin sanottuna jälkenä, eli kun ihminen kävelee, niin ihmisestä putoaa hajupartikkeleja hirvittävä määrä ja ne partikkelit jää maahan hajujälkenä. Pimeässä metsässä yksi koira etsii samassa ajassa samankokoisen alueen kuin 50 ihmistä ketjussa. Koirat ilmoittaa ohjaajalle eri tavoin, kun ne on löytänyt kadonneen. Ja toiset haukkuu siellä löydetyn luona ja sitten juostaan haukun suuntaan. Niehku ei paljon hauku
Ja sillä onkin kaulapannassa tämmöinen, tätä kutsutaan rullaksi. Ja se ottaa tämän suuhunsa siellä löytöpaikalla ja tulee mun luo. Semmonen, missä viereinen koirapartio löysi vainajan. Me ollaan vapaaehtoisesta pelastuspalvelusta. Me on etitty sua. Onko sä eksynyt? No kyllä mä oon vähän eksynyt, mutta eksynyt kyllä varmaan. Joo, sattuu. Mulla on hirveä kylmä. Joo, varmasti onkin. Sattuuko sua mihinkään? Ei, mutta on hirveä kylmä. Jos sä saisit hunajaa, niin luuleks sä, että sun olo vähän paranisi? Tuntuu, että voimia rupeaa palautumaan. Koira ykkönen täällä. No. Me ollaan löydetty Anne. Joo. Ihan ok kunnossa, että vähän tässä on annettu hunajaa ja lämmintä juotavaa. Ja todennäköisesti saadaan Anne mukaan, mutta varmaan voisi ambulanssin lähettää tuohon meidän alueen alkupisteeseen. Aina on helpotus, kun kadonnut löytyy. Ja onhan se riemullista sitten jälkeenpäin, että ollaan onnistuttu, että nyt ollaan tehty juuri sitä, mitä ollaan harjoiteltu vuosikaudet. Pitääkö jalat? Ihan voidaan hetkiksi. Vai nostelisitko sä vaikka jalkoja niin kuin näin ylös ja alas, niin rupeaa veri kiertää, kun pysyt jaloissa. Hei, kyllä tähän tästä. Kyllä, sot on löydetty ja kohta on kuullut tuossa ambulanssi. Ei ole pakko mennä sairaalaan, mutta ne katsoo, että mikä sun kunto on. Joo, okei. Ja yritetään varovasti. Sitten ilmoitetaan kotiinkin. Siinä insertissäkin äsken sanottiin, että etsijän pahin paineainen on, että kadonnut jää löytymättä, niin sama pätee varmaan omaisiin, eli se on pahin mahdollinen tilanne, että ei koskaan löydetä. Se on pahin mahdollinen tilanne. Oikeastaan silloin omalla kohdallani muistan sen niin, että koska mä olin ikään kuin varma, että puolisoni on kuollut, niin toivoin vaan, että asia selviäisi, että hänet löydettäisiin. Mutta tuossa nuo kaikki välineet, mitä on, että on vapaaehtoiset etsijät ja mukana ja on koirat mukana ja näin, niin tuolloin ei vielä ollut esimerkiksi ruumiskoiria koulutettu lainkaan. Kyllä poliisilla jotain koiria oli, mutta ruumiskoiria alettiin vasta 90-luvulla kouluttaa. Ja samoin sitten niin tämä vapaaehtoisten mukanaolo kokonaisuudessaan, niin se oli kai aika vähäistä, näin olen ymmärtänyt, että tässähän pitää näissä katoamistapauksissa niin kuin ajatella se, että on kahdenlaisia tapauksia. On hälytystapauksia, josta tuossakin insertissä oli kysymys. Eli jossa niin kuin lähdetään isolla joukolla ja mahdollisimman niin kuin laajalla etsijäjoukolla etsimään tällaista hengen ja terveyden vaarassa olevaa ihmistä. Ehkä lasta, ehkä jollakin muulla lailla sairasta tai vaarassa oleva. Ja sitten on niin kuin, tällaiset, että ei tehdäkään hälytystä, vaan ikään kuin, niin kuin ajatellaan, että
no okei, hän on kadonnut. Siinä voi olla monia syitä. Voi olla, että katoaminen ilmoitetaan vasta paljon myöhemmin, joskus viikkojen kuluttua, ehkä vieläkin myöhemmin. Tai sitten niin kuin olosuhteet on sellaiset, että ei niin kuin tätä hälytystä enää tehdä. Että se on hyvin lyhyessä, se on niin kuin tunneissa se, että tällainen hälytys tehdään. Sitten jos alkaa mennä vuorokausia, niin sitten ei tehdä. Tätä kautta muodostuvat hyvin erilaisiksi nämä etsintätoimet. Ja... Aivan. Tuntuuko, että kun sun omat kokemukset etsinnöistä on sieltä kuitenkin 23 vuoden takaa, ja sitten nämä, ketä olet haastatellut, niin heitä on varmasti tästä vuosien varrelta niin kuin monesta kohdasta, niin onko tämä millä lailla tämä niin kuin itse etsimisprosessi, onko se jotenkin muuttunut, että miten etsitään? Varmaan, niin kuin sanoit itsekin, että enemmän on näitä niin kuin jotakin uusia keinoja tullut käyttöön, mutta mikä kaikki niin, siinä on sitten muuttunut? Varmaan tekniikka. Niin varmaan tekniikka on tullut siihen avuksi hyvin paljon. Mutta sitten toisaalta, niin kyllä se vaan tämä rahapuoli taitaa tässä niin kuin koko ajan vähän hänksöttää, että ei etsitä. Ja sitten omaisten kokemukset on kyllä minun mielestäni ollut sitä, että heitä ei oikein oteta tosissaan. Eli kyse on monta kertaa juuri näistä aikuisista, terveistä ihmisistä. Että ei oteta tosissaan. Poliisi käskee vielä kotiin, että ei tässä nyt vielä varmaan. Että odotetaan, että kyllä se varmaan sieltä palailee kotiin ja näin poispäin. Tai sitten, että on mennyt käymään risteilyllä. Ja no, hän on varmaan sitten siellä Tukholmassa mennyt niiden joidenkin uusien kavereittensa kanssa jonnekin ja tämän tyyppistä, että tällaista vähän niin kuin viivyttelyä, joku sanoi leikillä etsimistä, tämän tyyppistä on aika paljon sitten koettu ja sehän tällä kauhunvallassa olevalle omaiselle niin on aika järkyttävää, että viranomainen tällä lailla suhtautuu. Niin luulko, että toi liittyy jotenkin siihen, että resurssit ei tahdo riittää vai onko se ihan jossakin muussa se syy? Kyllä mä ajattelen, että resurssiasia on yksi asia. Se on varmasti yksi. Mutta sitten, että poliisilla on myöskin aikamoinen vastuu siinä, kun hän vetää niitä rajoja, että milloin, mistä alkaen tositoimet. Ja sitten, kun on tietty aika vaikka viivytelty, niin sitten on taas se löytymisen mahdollisuus vähän huonompi kuin mitä olisi ollut, jos heti olisi alettu täysin etsiä. Kyllä mä uskon, että siinä resurssipuoli on niin kuin isossa osassa sikäli, että näitähän ihmisiähän ihan jopa 2000 vuodessa katoaa ja se on todella iso määrä. Ja tietysti suurin osa on heistä sellaisia, jotka ihan muutamassa päivässä löytyy, mutta silti. Minkälaisia kokemuksia näillä haastattelemilla se ihmisellä oli sitten vapaaehtoisetsijöistä? Valitettavasti mä en kyllä tähän nyt pysty vastaamaan mitenkään kattavasti, mutta se ainoat tällaiset vapaaehtoisia etsintään niin kuin viittaavat oli se, että niin kuin omaiset olivat itse olleet etsimässä ja heillä oli ollut siinä sitten tuttavia, ystäviä mukana. Et kyllä nämä aika erillään varmasti ovat myöskin sen vuoksi, että eiväthän katoamiset siellä kotinurkilla useinkaan satu. Nämä voi olla nämä omaiset itse olla niin kuin jossain toisella paikkakunnalla tai että katoaminen voi sattua vaikka matkoilla tai sitten omainen voi olla muuten estynyt, että hän ei niin kuin mitenkään voi mennä itse mukaan, niin sitten se jää niin kuin syntymättä. Ja sitten ainakin näissä vanhoissa katoamisissa on sitä, että poliisi ei mielellään sinne ota mitään ylimääräistä väkeä ikään kuin sotkemaan, jos tiedetään, että missä se katoaminen on tapahtunut. Tietysti jos etsitään ihan tälleen eksynyttä ihmistä, esimerkiksi marjastajaa tai näin, niin kyllä varmaan sinne kaikki sallitaan mukaan. Mutta jos on joku tällainen vähän erityisempi tilanne ikään kuin, niin siinä voi olla sitten
tällainen rajaushalu ehkä viranomaisilla, ettei sinne ihan kuka tahansa mene. Vaikea sanoa, tätä pitäisi varmaan viranomaisten kanssa keskustella ja oikeastaan haluaisinkin niin kuin aloittaa tällaisen yhteiskunnallisen keskustelun tästä, että mikä se on hyvä, kun meillä on se tavoite kuitenkin kaikilla yhteinen, eli se kadonneen löytäminen, niin eikö pitäisi juuri näitä vapaaehtoisia enemmän rekrytoida, että mulla muistissani, hyvin tarkassa muistissa eräs tällainen lukemani tapaus, että jota olen verrannutkin sitten tähän omaan puolisoni etsintätapaukseen, niin että jossa sitten vaikka oli terve ihminen ja aikuinen ja työmatkalla katosi, kuten omakin puolisoni, niin siellä oli vapaaehtoisia jopa 80 ensimmäisenä vuorokautena etsimässä ja oli reserviläistä ja partiolaista ja oli SPR näitä voisi niin kuin vaikka kuin paljon itse asiassa varmasti olla halukkaita tahoja tulemaan apuun, jos vaan poliisi sen sallisi. Eli kaipaisiko ehkä enemmän semmoista poliisin ja vapaaehtoisten niin kuin ihan organisoitua yhteistyötä? No jotain, kyllä varmasti, koska nyt on hyvät välineet varmasti näilläkin vapaaehtoisjärjestöillä, niin, ja he ovat koulutettavissa olevia ihmisiä, ja tosiaan niin jotkut suunnistajat esimerkiksi, tai mitkä tahansa urheilulliset ihmiset, niin olisivat varmasti jossain maastoetsinnässä todella hyviä etsijöitä. Mutta sitten tietysti etsinnätkin ovat menneet vähän eteenpäin, niin kuin muuttuneet ymmärtääkseni ihan viime aikoina, taikka niistä ajoista, kun oma puolisoni katosi, että silloin oli tällainen joku harava menetelmä, että tehtiin sellaisia länttejä maastoon ja sitten mentiin niin kuin rivissä, mutta nykyisin käytetään sitten enemmän, mitä täällä on. Eli mietitään, että missähän se ihminen olisi mahtanut liikkua. Kysytään myöskin niiltä omaisilta, koska silloinhan ei omaisilta kysytty mitään, mikä on aika järkyttävää näin todeta tässä. Aivan. Eli vaikka jossakin asiassa on ehkä jopa tullut takapakkia, niin on kuitenkin myös hyvää kehitystä. On, minusta on hyvää kehitystä. Mä oon ihan ehdottomasti sitä mieltä. No, sä oot mukana myös tässä Kadonneen omaiset -yhdistyksessä, joka on perustettu niinkin tuoreeltaan kuin 2007. Niin puuttuiko Suomesta kokonaan tämmöinen vertaistukiyhdistys ennen tuota? Kyllä tietääkseni puuttui, että ja tosiaan itsekään mä kyllä seurasin sitä lehdistöstä, sitä perustamista ja jotakin sellaisia alkujuttuja, mutta en vielä silloin ollut siinä kunnossa, että olisin voinut sen kynnyksen ylittää, että vertaistiedon äärelle mennä, mutta tämä aika, minkä olen ollut jäsenenä tässä nyt pari vuotta, niin tämä on ollut oikein hyvää aikaa ja suosittelen kyllä lämpimästi kaikille kadonneiden omaisille niin oman vertaisen tapaamista tai vertaisten tapaamista vaikka tämän yhdistyksen kautta. Yhdistys on pieni ja jäsen katoakin on ollut, koska ihmiset todella ovat niin traumatisoituneita, että he eivät välttämättä jaksa kauan toimia, että lämpimästi tervetuloa, jos vaan suinkin kynnyksen kuka saattaa ylittää, että se on hirveän hyvä. Ehkä tämä nyt rajaa sitten, että kun tässä on tämä omaiset, että kyllä mun mielestä siinä nyt läheisetkin tietysti ihan yhtä lailla voisivat olla, ja tukijäseneksi voi liittyä myöskin, että kannatusjäseneksi, että tämä olisi erittäin toivottavaa, että löytyisi tällaisia ihmisiä, jotka tietävät lähipiirestään, että millaista todella on kadonneen omaisena oleminen, niin he myöskin tietävät sen, että vertaistuki voi olla sitten suuri apu näille ihmisille. Ja sitä vertaistukeahan tämä yhdistys nimenomaan tarjoaa. Minkälainen tämä sun kokemuksen mukaan on
yleinen vastaanotto ollut, että onko esimerkiksi niin kuin löytynyt riittävää tukea yhdistyksen toiminnalle, että kaikki toiminta esimerkiksi vaatii tietysti rahoitusta. Yhdistykset aina tietysti keskenään vähän kilpailee tästä tuista. Niin onko tämä, tuntuuko, että se tämän yhdistyksen tärkeys on niin kuin ymmärretty vai onko se vielä niin kuin semmoisessa tilassa, että se vähän kamppailee olemassaolosta? No tuo jälkimmäinen on se todellinen raadollinen totuus tässä tilanteessa, että tässä nyt on mietittävänä se, että minkä tyyppisesti lähdemme sitten sitä rahoitusta, vähän rahoitustilannetta parantamaan. Että nämä jäsenmaksut eivät niin kata mitään, mutta tietysti katsotaan nyt, että mitä tässä on, tässä jotain verityksiä olemassa nyt että miten tässä niin kuin kuitenkin toimitaan. Ja se, että minusta on hyvin ansiokasta, mä pidän näitä omaisia, erityisesti jotka ovat olleet tässä aiemmin mukana ja ovat tällä hetkellä, niin pidän heitä suuressa arvossa, koska se on myöskin sitä oman kivun ylittämistä ja sen ihmisenä kasvua se, että osaa katsoa niin kuin sen oman traumansa yli ja auttaa toisia. Et se on äärettömän arvokasta näin inhimillisesti katsottuna, mitä he tekevät siinä yhdistyksessä. Että. Niin, koska sä ajatella, että tämä yhdistys tarjoaa tavallaan mahdollisuuden ottaa yksi semmoinen ratkaiseva askel siinä sen asian käsittelyssä, mitä ei välttämättä ilman vertaistukea pysty ottamaan. Juuri. Nyt osuit oikein naulan kantaan. Tämä on se. Sen olen itsekin kokenut. Aivan. Kyllä. Ja se oli tärkeä askel oikein tosissaan. Onko toi, sanot, että yhdistys on pieni, niin onko se kuitenkin niin kuin koko ajan kasvamaan päin? Eli tuntuuko, että ihmiset on löytäneet sen? No, ei varsinaisesti. Ei voi sanoa näin, että ihmiset olisi löytänyt. Että nyt yksi tehtävä onkin juuri niin kuin tiedottaa enemmän tästä yhdistyksestä ja sitä kautta niin kuin sitten saada siihen uusia jäseniä mukaan. Mutta sinänsä jäsenyys, se täytyy vielä todeta, että mun mielestä sinänsä jäsenyys, niin se ei saa niin kuin velvoittaa omaista mihinkään niin kuin urotekoihin siinä. Että minusta pitäisi siinä alkuvaiheessa varsinkin ja vaikka koko ajankin, niin pitäisi ihmisen saada olla vaan se oma itsensä ja toimia vaan niissä puitteissa, mitä hän oikeasti jaksaa, koska se hänen arkensa on vaativa. Niin, mä en ainakaan keltään uudelta jäseneltä mitään tällaista jäsenbyrokratiaa, niin en niin kuin olettaisi enkä odottaisi. Että. No aivan. Katoamistapauksissa päävastuu tutkimuksista on luonnollisesti poliisilla. Me kävimmekin selvittämässä myös poliisin keinovalikoimaa. 14-vuotias tyttö on lähtenyt kotoaan keskiviikkona, eikä ole tullut kotiin sen jälkeen. Ja eikä ole ollut koulussakaan muutamaan päivään. Taustalla on, että on tytöllä ollut kotona riitaa ja sen jälkeen lähtenyt kotoa ja äitinsä ei ole saanut sen jälkeen häneen yhteyttä. Kun henkilö katoaa, alkaa poliisin työ. Aikuinen ihminen, jolla ei ole vaaraa, esimerkiksi siis perustavanlaatuisia sairauksia, saa halutessaan kadota ja olla kadoksissa, mutta mikäli kadonnut on alaikäinen, terveytensä vuoksi vaarassa tai hänen arvellaan joutuneen rikoksen uhriksi, on poliisilla lain mukaan selonottovelvollisuus. Etsinnän kiireellisyys ja etsinnässä tehtävät toimenpiteet poliisi arvioi tapauskohtaisesti. Esimerkiksi vuoden aika voi vaikuttaa etsintöjen aloittamisen nopeuteen. Millä tavalla sitten rajataan sitä, että mistä tutkitaan esimerkiksi paikkoja tai keitä kuulustellaan tai tällä lailla? No, kuultavat henkilöt tulee yleensä siitä kadonneen henkilön lähipiiristä, että on niitä samassa perheessä, samassa taloudessa asuvat, tietysti läheiset ihmiset, ystävät, tuttavat. On sellaisia, joilta pyritään saamaan tietoa, että mitä on tapahtunut ja niitä syitä, minkä takia ihminen katoaa. Jos henkilö on pitkään kateissa, tutkinta saattaa muuttua. Mikäli tutkinnassa alkaa näyttää siltä, että on aihetta epäillä henkirikosta, voidaan tutkintanimikettä muuttaa ja saada käyttöön pakkokeinolain suomat valtuudet.
No käytännössä meillä täytyy, jos me käytetään pakkokeinolakia, niin meillä poliisissa täytyy olla yleensä joku henkilö, kohde, jota epäillään sitten, että hänellä on osuutta ihmisen katoamiseen, siihen liittyy rikos. Ja sitten pakkokeinolailla pystytään sitten kohdistamaan tietysti telepakkokeinoja, televalvontaa, telekuuntelua. Voidaan tehdä erilaisiin paikkoihin etsintöjä, voidaan ihmisten vapautta sitten voidaan ottaa kiinni ja pidättää ja jopa vangita, että nämä nyt on tyypillisimmillään. Mitä kauemmin aikaa katoamisesta kuluu, sitä epätodennäköisempää on kadonneen löytyminen, ainakaan hengissä. Hyvin harvoin on kuitenkin tapauksia, joissa kadonnut on ollut tietoisesti kateissa. Koska katoaminen itsessään ei ole rikos, ei poliisi voi pakottaa tarkoituksella kadoksissa olevaa palaamaan kotiinsa, vaikka tämän löytäisikin. Varsinkin nuorten katoamiset saavat usein paljon mediahuomiota. Tällöin myös vihjeitä tulee runsaasti. Mutta miten tuosta vihjetulvasta ottaa selvää, mikä vie tutkintaa eteenpäin ja mikä ei? Omalla tavallaan soppaa hämmentää vielä sosiaalinen media, esimerkiksi Facebook tai rikosharrastajien keskustelufoorumit, joissa saattaa liikkua monenlaisia spekulaatioita tapahtumien kulusta. Pyrittävä selvittämään tietysti lähtökohtaisesti kaikki vihjeet, havainnot, että pitääkö ne paikkansa. Tämä on vaan tehtävä, tulee niitä sitten kuinka paljon tahansa. Nämä tämmöinen sosiaalinen media ja mura.info-sivustot, niin jollakin tasolla käydään, mutta ne kuitenkin arvioidaan tietysti sillä tiedolla tasolla, kun siellä nimettöminä kirjoitetaan, niin sillä tasolla ja arvioinnilla, että ne ei lähtökohtaisesti mitään faktoja ole. Äiti ei ole saanut poikaansa yhteyttä 4 päivään ja on huolissaan pojastaan, epäilee, että tälle on tapahtunut jotain. Äiti on ollut poikaansa yhteydessä viimeksi 13.3.2012, jolloin poika on soittanut äidilleen. Katoamisia tapahtuu jatkuvasti eikä kaikkia kadonneita löydetä. Varsinkin kaupunkiympäristössä massaan sulautuminen on helppoa. Huomasitko sinä, että tämän insertin jokaisessa kuvituskuvassa esiintyy sama ihminen? Tosiaan poliisikin sanoi tuossa insertissä äsken, että he ainakin pintapuolisesti seuraavat näitä niin sanottuja amatöörien tarjoamia johtolankoja. Niin onko näistä sivustoista ja sosiaalisesta mediasta todellista apua etsinnässä sinun kokemuksesi mukaan? Olisiko silloin yli 20 vuotta sitten ollut tarvetta tällaiselle? Hyvin vaikea sanoa. Todella vaikea sanoa on tuo. Minusta on hyvä, että keskustellaan, se on ihan selvä, mutta ehkä tämä spekulointi kuitenkin on sitten sitä kaikkein pahinta, että niitä faktoja omaiset ainakin tarvitsevat eniten. Se spekulointi on aina pahasta. Minkälaisia kokemuksia näillä haastattelemillasi ihmisillä oli esimerkiksi näistä tämmöisistä sivustoista, millä spekuloidaan paljon, että seurasivatko he niitä vai oliko se ehkä liian raskasta, kun siellä varmaan kuitenkin on aika monenlaista? Joo, sanoisin, että omaisille ei nämä sivustot niin anna mitään. Että ne on sitä samaa, siis trauma tuntuu fyysisenä kipuna, niin kuin salaman iskuna aivossa. Se on se, miltä trauma tuntuu. Silloin, kun puhutaan katoamisesta, silloin, kun lehdet siitä kirjoittavat, vaikka sitten olisi nettisivustosta kyse tai mikä tahansa, joka muistuttaa siitä tilanteesta, siitä järkyttävästä tilanteesta. Se tuntuu fyysisenä kipuna ja ainakin nämä traumatisoituneet ihmiset, niin he varmasti väistelevät. Et heille on riittämiin siinä byrokratiassa, mitä he joutuvat tekemään sitten tämän kadonneen läheisensä puolesta, niin kun, koska nyt
tänä päivänä kadonneen etua valvotaan ja lähiomainen on juuri se, joka sitten joutuu esimerkiksi edunvalvojaksi. Millä tavoin ihmiset sitten kokevat tällaisen vapaaehtoistoiminnan, että onko se pääosin myönteistä vai pääosin kielteistä? Että tuntuuko siinä, että jos on liikaa ihmisiä mukana, niin se tavallaan sotkee tilannetta ja tekee siitä liian raskaan? Mä luulen, että lähiomaiset ovat aika lailla kuitenkin käpertyneet siihen omaan selviämisensä siinä alkuvaiheessa. Että heille on aivan yksi hailee, että mitä muut tekee. Mutta se, että jos on sellainen luottamus siihen, että asiassa tehdään oikeasti jotain, niin se on se apuomaiselle. Eli vaikka siellä periaatteessa on niin kuin varmasti hyvät tarkoitusperät taustalla ihmisille, jotka yrittää keksiä mahdollisia selityksiä, niin se ei välttämättä niin kuin rekisteröidy sitten näille omaisille, koska se ei ole tarpeeksi konkreettista auttamista. Mm. Kyllä. Kun jossakin vaiheessa sitten tehdään se päätös siitä, että etsinnöistä luovutaan ja todetaan, että ihminen jää kadoksiin ja samalla sitten omainen joutuu tietysti luopumaan sitä toivosta, mikä on voinut elää siinä etsintöjen aikana, niin minkälaista tukea tuossa tilanteessa on tarjolla? Onko tässä nyt niin kuin sellaisia resursseja, mistä on hyötyä? Onko ne oikeissa paikoissa? Onko niitä riittävästi? Tänä päivänä varmasti on oikeanlaista tukea saatavilla. Että jotenkin pitäisi niin kuin se tuki tuoda enemmän minusta sinne omaisten luokse, koska he eivät välttämättä jaksa, eivätkä ei siinä tilanteessa ei niin kuin sitä avun tarvettaan edes noteraa. Siinä mennään niin syvissä vesissä kyllä oikeasti, että sinne täytyisi olla joku välittäjätaho, oliko se sitten hyvät ystävät tai kuka tahansa, mutta mielestäni niin jo silloin, kun katoaminen tapahtuu, niin pitäisi tuota kriisiapua tarjota näille. Ihan samalla tavalla niin kuin tarjotaan tänä päivänä niin koko kunnan asukkaille, kun joku tällainen traaginen kuolemantapaus sattuu, niin tarjotaan kaikille mahdollisille ihmisille niin kriisiapua, mutta ymmärtääkseni kadonneen omaiset jää aika lailla yksin siinä. Onko tämä jotenkin niin kuin, no varmaan ainakin niin kuin tuoreempi avun muoto, mutta onko se jotenkin niin kehitysvaiheessa vielä verrattuna siihen, että just vaikka jonkun onnettomuuden tai niin kuin tällaisen hyvin näkyvän rikoksen tapahtuessa, niin kriisiapu on aika vakiintuneessa muodossa. Se on aina tavallaan saatavilla, niin onko se katoamistapauksissa sitten jotenkin lapsen kengissä? En mä tiedä. Minusta se on ihan vastaava. Se on ihan vastaava. Siinä puhutaan siitä, mikä on nyt vaarassa traumauttaa tämän ihmisen. Ja tähän niin kuin kriisiapu on se ensiapu ja se niin kuin mun mielestä pitäisi jatkua sitten traumaterapiana näiden ihmisten osalta. Mutta se, että tiedän kyllä, että kadonneen omaiset eivät ole käyttäneet. Apu ei ole heitä saavuttanut. He ovat hyvin kauan traumatisoituneita, mikä vaikuttaa tietysti. Siis minun mielestäni kadonneen omainen on niin kuin tuntematon sotilas yhteiskunnassa ja samalla myöskin tuntematon potilas. Siinä missä sotaveteraanit ovat jo apua saavia potilaita, niin kadonneen omainen ei sitten, nämä sairauskustannukset esimerkiksi, ne ei niin kuin näy missään katoamisen kustannuksina, vaan kun meillä on nämä yhteiskunnassa nämä sektorijaot, että kaikilla on ne omat määrärahansa, niin katoamisen kustannuksina varmaan vaan ajatellaan lähinnä nyt tätä etsintä- ja tutkintapuolta ja piste. Mutta käytännössä sitten niitä kuluja kyllä kertyy hyvin paljon sen jälkeenkin juuri näiden traumatisoituneiden omaisten sairauskuluina ja myöskin tietysti, jos ei kadonnutta löydetä, niin myöskin viranomaisella on kuluja sen jälkeen. Ja näitä ei ollenkaan eikä lasketa sitten katoamisesta johtuviksi, vaan ne on sitten jotain muuta. Niin kuin esimerkiksi kadonneen omainen on poissa työstä paljon, niin niitä kustannuksia maksaa
omainen itse, hänen työnantajansa ja yhteiskunta. Mutta ne on sitten jo jossain muussa rootelissa ne kulut. Niin, eli yhteiskunnasta näkökulmasta vaikuttaa siltä, että jos se apu vietäisi aktiivisemmin näiden ihmisten luokse, niin se olisi yhteiskunnallekin pelkkää säästöä, koska silloin nämä ihmiset pääsisi niin kuin paremmin kiinni taas siihen. Niin, tai he eivät traumatisoituisi ollenkaan, tai ainakin vähemmän, ja että he eivät olisi niin suuressa avun tarpeessa pitkän aikaa, vaan että sitä apua, se apu niin kuin tavallaan helpottaisi heidän olonsa siinä heti. Ja sitten, mutta minusta se tärkeämpi, mikä tässä pitäisi tehdä, olisi se, että keskityttäisiin niin kuin antamaan sitä lisärahaa siinä katoamisen alkuvaiheessa viranomaiselle, tai siis viranomainen niin kuin panostaisi enemmän siihen katoamisen alkuvaiheeseen, etsintävaiheeseen, koska silloin jos useampi löydettäisiin, niin moninkertainen määrä kadonneomaisia sitten pääsisi siitä kadotuksen tilasta pois. Että tätä kautta ne kustannukset sitten vähenisi kaiken kaikkiaan. Minkälaiset välineet tai keinot sun mielestä näissä tällaisissa tapauksissa on niin kuin toimivia, jotka auttaa oikeasti omaisia? Koska varmasti ne on erilaisia kuin vaikka jossakin onnettomuuksissa, kun tämä tilanne on erilainen. Niin minkälaista apua näille ihmisille pitäisi saada? No varmaan tai sanotaan, että tiedän, että kadonneenomaiset, jotka käyttävät näitä tällaisia terapiapalveluja, niin he niin kuin käy säännöllisesti, heidän kuntansa tarjoaa kyllä ihan samalla tavalla niin kuin muillekin avuntarvitsijoille, niin tarjoaa apua. Keskusteluapuahan se on paljolti. Sitten ihan tämmöinen niin kuin tyylipuhdas traumaterapia, joka sitten on pitempikestoinen ja vähän ehkä, sanoisinko ammattitaitoisempi vielä niin kuin tämmöisenä prosessina, niin se on myöskin tarpeen varmasti lähiomaisille. Että kun ihmiset on erilaisia, niin toiset niin kuin pärjää sillä, että ne pääsee sinne etsimään ja niissä on tällaista, he ovat erilaisia, he herkät ihmiset, he tarvitsevat tällaista enemmän terapia-apua siinä. Mutta se pitäisi niin kuin tapauskohtaisesti katsoa, mutta silleen, että näitä omaisia ei jätettäisi ikään kuin heitteille, niin se olisi minusta se tärkeä. Niin, eli se aktiivisempi avun tarjoaminen. Kyllä, koska he valahtavat sellaiseen kadottamisen tilaan oikeasti, jossa niin kuin heidän oman elämän jatkuminenkin on heille itselleen mystinen, että kykenevätkö he siitä jatkamaan, niin vaikka se ei päälle päin välttämättä näy ollenkaan. Nämä ihmiset käy töissä, saattavat käydä ja osallistuvat siihen, yrittävät sitä arkeansa elää eteenpäin. Mutta että se, mikä ei näy, niin se on olemassa silti. Aivan. Minkälaista tukea sait itse silloin aikanaan alkuvaiheessa? Oliko näillä sun haastattelemilla ihmisillä erilaisia kokemuksia siitä tuen saamisesta? Joo, kyllä tietenkin. Niin kuin, että tänä päivänä kun katoaa, niin kyllä niin kuin joku aina nykäisee hihasta, että kuule, sinä tajat tässä tarvitaan nyt vähän asiantuntija-apua. No siinä vaiheessa, kun minun puolisoni katosi, niin ei ollut kriisiapua vielä keksittykään, eikä ollut traumaterapiassa oli kuulemma. Mä olen tämän selvittänyt asiantuntijalta, että silloin oli olemassa tällainen kognitiivinen terapia, eikä mitään muuta, että kai ne sitten loput pistettiin jonnekin sulle tule osastolle, jos ne alkoi kovin riehumaan. En tiedä. Mä en saanut mitään apua. Minä jäin yksin. Mutta ja olin tosiaan, niin kuin, mä olin 3 viikkoa sokissa täysin, että mä en oikein muista paljon mitään sieltä. Mutta siinä vaiheessa sitten vaan piti vaan sitten niin kuin päättää se, että jatkaako
jatkaako tässä vai niin kuin lamaantuuko lopullisesti. Ja mä vaan sitten jatkoin sitä arkea. Et minulla oli 2 pientä lasta silloin. Toinen oli vauvaikäinen vielä, että puoliso katosi sunnuntaina, niin maanantaina vauvan vein hoitoon. Ja ensimmäistä kertaa, niin kuin, että olin palaamassa työhön vanhempainlomalta silloin. Miten sen arjen jatkaminen sitten onnistui siinä, kun olit sokista selvinnyt, mutta millä keinoilla onnistuit siinä, että pystyit jatkamaan? Oikeastaan se oli se työ varmasti se tärkein asia. Muutkin omaiset ovat sanoneet sitä, että jos he kotona peukaloitaan olisi pyöritellyt, niin he olisivat kaikki kyllä ihan seonnut siihen paikkaan. Että kyllä se varmasti kuitenkin se, niin kuin se arjen rytmi, että oli sitä tekemistä ja sitten se työ, johon keskittää ne kaikki ajatuksensa, niin kyllä mä ajattelen sen niin, että mulla varmasti työ auttoi siihen, että se oli niin kuin lepoa siitä ahdistuksesta ja että se rationaalinen maailma, se, että teki oikeasti sellaista vaativaakin niin kuin ajatustyötä siinä, niin se tavallaan vapautti se jollakin lailla, että se antoi sitä lepoa siitä ahdistuksesta. Niin sitten kun tämä rytmiikka siinä sitten lähti hitaasti, mutta varmasti pelaamaan, niin se sitten toimi. Ja tämä asiantuntija tosiaan, jolta mä sitten peräsin näitä, että olisiko minun pitänyt nyt heittäytyä sitten sairaaksi. Ja mä pelkäsin ihan kauheasti, että kun mä en kykene näistä lapsista yksi huolehtimaan, että meidät erotetaan toisista. Ja se oli niin kuin se viimeinen, mitä minä en olisi voinut kestää suoraan sanottuna. Niin siinä tilanteessa sitten, että mä kysyn, että olisiko se ollut parempi kuitenkin, että mä olisin sitä yrittänyt jotain terapiaa saada siinä, vaikka ei niitä ollut niitä hoitomuotoja tarjolla. Tämä henkilö päästi minut niin kulasta ja sanoi, että hänen mielestä sä teit aivan oikein, kun sä keskityit siihen työhön ja jatko-opintoihin. Mulla oli silloin jatko-opinnot yliopistossa alullaan. Että tavallaan, että kykenin siinä tilanteessa tuolta niin kuin terveen elämän puolelta hakemaan ne kohdat, joihin kiinnittää se tahtonsa ja toivonsa ja kaikki. Että jos mä olisin mennyt sinne niin kuin sairauteen hakemaan apua, niin se sairaus olisi vetänyt minut mukanaan. Näin hän sanoi. Ja mä olen niin kuin tosi onnellinen, että hän näin sanoi, koska tietysti sitten tulee tässä niin kuin tämä toinen puoli, että kadonneomainenhan yleensä syyttää itseään siitä, että on epäonnistunut ja vaikuttiko joku hänen tekemisensä siihen katoamiseenkin jopa. Onko hän epäonnistunut, kun hän on joutunut sit siinä vaikeassa tilanteessa sinnittelemään eteenpäin siinä arjessaan ja on ollut tosi hankalaa, niin tavallaan tuo toivottavasti muillekin kadonneenomaisille niin tämä tieto, että tekee työtä ja koettaa siinä arjessaan tehdä parhaansa, niin se on sitä parasta, mitä voi tehdä. Siinä on jopa varmaan hetkeksi ajatukset muualle. Kun nimenomaan. Ei koko ajan ajattele sitä, koska ei ihminen ei jaksa yhtä jaksoisesti. Pitää saada niitä lepotaukoja. Voisiko jopa sanoa, että vaikka se onkin, totta kai se on raskasta se arki, niin että siihen kannattaa melkein jopa alkuvaiheessa pakottaa itse, että saa pidettyä jotain semmoista tiettyä normaaliutta ja tuttuutta. Kyllä. Justiinsa, että ne sellaiset totutut rytmit ja kaikki ne arjen asiat, vaikka se on sitä sitten saman aikaan sitä kadonneen hyvästelyä myöskin, koska siinähän täytyy sitten luopua siitä, ei nyt kaikesta, mikä muistuttaa tästä kadonneesta menetetystä
läheisestä, mutta kuitenkin, että on niin paljon asioita semmoisia, joista ikään kuin pitää pikkuhiljaa luopua, mutta se tapahtuu sitten omassa rytmissä. No, kysytään vielä lopuksi, että jos sinä saisit päättää, että miten jatkossa näitä asioita ja kadonneiden omaisia kohdellaan ja miten heidän kanssaan toimitaan Suomessa, niin miten muuttaisit asioita nykyisestä? Mikä olisi viestisi henkilöille, jotka päättävät näistä asioista? Kyllä myös tämä yhdenvertainen kohtelu tai oikeastaan yhdenvertaisen kohtelun puuttuminen Suomen maassa, niin tämä on aivan järkyttävä asia. Tämä on siis, kuinka monta kadonnutta ihmistä olisikaan löydetty tai he eivät olisi jääneet pysyvästi kadoksiin, jos kaikki olisivat saaneet samanvertaisen kohtelun, yhdenvertaisen kohtelun. Ei olisi ollut tätä viivyttelyä eikä vetkuttelua eikä tuota leikillään etsimistä. Eli viittaa tähän, että ei aina uskota välttämättä ihmistä. Joo, ja siis, siis aikuinen saa lähteä minne tahansa. Siis omaisten, erityisesti voi olla, että tänä päivänä varmaan omaisten ääntäkin kuullaan ja tuota, omaistieto otetaan niin kuin tosissaan, mutta itselläni on sellainen kokemus, että omaiset pidettiin tiukasti erillään siitä viranomaisprosessissa, että heitä ei mainita, heitä niin kuin tyrkittiin pois, heidän ääntään ei kuultu. Viranomainen vaan päätti sen, että mitä tehtiin ja mitä niin kuin sellaisella tiedolla sitten tapahtuu, niin tässä on se lopputulos, että yli 20 vuotta on ollut puolisokateissa. Ja kadonneita kyllä piisaa, nimittäin vaikka valtaosa kadonneista löytyy, niin poliisin rekisterissä oli tämän vuoden alussa 197 kadoksissa olevaa, joista 100 oli ollut kadoksissa yli vuoden. Katoamiset kuuluvat poliisin arkistoissa harvalukuiseen luokkaan, sillä selvittämätön katoaminen ei vanhene koskaan. Kiitoksia. Kiitos.